Erittäin tehokasta viikonloppua, rakkaat katsojat ja ystävät. Nyt se alkaa. Nyt alkaa Mercedes-toiminta. Ja se tarkoittaa sitä, että videoita tulee kyllä Mersu-toiminnasta, mutta me aloitamme Mersu-toiminnan nyt sillä, että rupeamme rakentamaan tätä driftinkin Mersua niin sanotusti uudelleen tai parantamaan tai mitä nyt ikinä tällä haluankaan sanoa. Nimittäin me aloitetaan nyt tulevana tiistaina 30. päivä ensimmäistä kello 18.00 livessä. Ruvetaan tätä värkkäilemään. Tervetuloa paikan päälle. Se olkoon nyt sitten niin sanotusti toimii meillä aloitusjaksona sille, että me rupeamme puuhastelemaan. Ja hei! Peltivanteita, 16 tuuman Mersun peltivanteita olisi tarpeen. Niitä me tarvittaisiin niin paljon kuin niitä vain löytyy ja mahdollisimman edullisesti. Ja livessä voitte muuten, jos haluatte, niin täysin vapaaehtoisesti sponsoroida meidän toimintaa. Tiedätte kyllä sitten liven aikana, miten. Täällä on muuten Majala puuhastelemassa meidän kanssa. Niin, se saattaa myöskin tulla livehen paikan päälle. Mutta se mitä olin sanomassa, niin me tarvittaisiin jostakin lainaksi järeä pulttipyssy, että saataisiin vauhtipyörä tuolta irti. Vauhtipyörä pitäisi saada irti. Siellä on ne on tosi lujassa ja mä en oikein kerta kaikkiaan keksi, että millä mä saisin pysäytettyä tuon moottorin järkevästi niin, että mä saisin sen millään muulla auki. Se on semmoinen monikulmaiset pultit siellä. Mutta joka tapauksessa siihen tarvitaan sitten ammattimiestä, joka hitsaa sen vauhtipyörän meille, koska siellähän on kaksoismassa pyörä. Siihen lätkästään sitten uudet levyt, kun resurssit antaa myöten. Mutta joka tapauksessa meillä on jo turvakaarivärkkiä olemassa tuonne. Ja sehän meillä tulee olemaankin nyt varmaan sitten tämä homma, mistä me lähdetään liikkeelle, eli tuolta sisustasta. Mä oon ottanut sieltä jo pientä komponentointia irti, mutta tuota sisustaa pitää raakasti purkaa. Tuohon autoon tulee muutakin muutoksia kuin nuo turvakaaret. Ja tämä auto tarvii muitakin kaikennäköisiä parannuksia. Mä haluaisin nyt oikeasti tehdä tämän sellaiseksi, että se olisi ehkä vähän sen turvallisempi, koska siinä vaiheessa, kun kytkin alkaa pitämään ja kolmosellakin pääsee vähän sen paremmin päästämään, niin silloin se vauhtikin on vähän kovempi ja riski siihen, että pöläyttää jonnekin niin sanotusti sopimattomaan paikkaan, niin se kasvaa. Majava puree, se saattaa purra myöskin livellä. Mutta hei, katsotaan kuinka keritään ennen kesää. Yritetään laittaa tätäkin parempaan lyöntiin, koska tää olisi meidän varadrifteri. Tää on täällä, siihen pitäisi tehdä katsastusremonttia. En tiedä missä vaiheessa sitä tehdään, mutta joka tapauksessa nyt aloitetaan tekemään tuota drifterihommaa. Ja hei, nyt pyörähdetään tuonne ulos, minulla on pientä Volvo-asiaa. Jos sieltä löytyy joku henkilö, joka on oikein todella innokas suunnittelemaan kautta lätkäisemään tähän ajoneuvoon, tekemään tarrat ja myöskin asentamaan ne tietenkin korvausta vastaan, tai ihan miten vain mahdollisesti sovitaankaan, niin meikäläiselle mainostarrat, eli niin sanotusti, minullahan on tämä logo jo homma, kyllä. Mutta nyt olisi vähän eri homma, eli mä haluaisin tästä, että tässä tulisi selvästi esille, että YouTube ja Petri Vallius, eli että minä teen videoita YouTubeen. Ja se saa olla räikeästi näkyvillä, ei tarvitse olla ihan hirveän niin sanotusti sillä lailla. Mitä paremmin se kiinnittää huomiota, niin sen parempi se olisi. Tästä voisi vaikka ottaa vaikka kuvaa tai jotakin ja suunnitella sitä. Ne saa olla kyljissä ja sitten takana. Ja voi olla myöskin edessäkin, jos mahdollisesti niinkin. Eli tästä tulisi vähän niin kuin mainosauto meille. Ja oikein todella tehokkaasti. Eli olette nähneet näissä meikäläisen pikkukuvissa on esimerkiksi tuo musta-keltainen teksti, niin se voisi olla se meikäläisen nimi vaikka semmoisella johonkin siihen. Mutta itselläni ei ole noita käden vapajattomuustaitoja niin hyvin, että pystyisin itse sitä tekemään, joten pyydän siihen apua. Ja todellakin korvausta vastaan, rahallista korvausta vastaan, kyllä. Mutta me Majalan kanssa suunnitellaan live-hommia kondikseen tiistaina kello 18.00. Tervetuloa liveen. Minä kiitän. Nähdään silloin. Hei hei! Muuten muun kannattaa ottaa yhteyttä joko Facebookin kautta tai sitten googlettamalla mun puhelinnumero ja ensin laittaa viestiä, tekstiviestiä, ihan virallista tekstiviestiä. Tiedättekö mikä on tekstiviesti? Hei hei!